tässä hirveästi on tullut kuvailtua nyt. Nämä on tiistaipäivällä nyt ensimmäiset, mitä tulen kuvaamaan. Ja lähdetään käymään tuossa Prismassa. Käypä Prismassa ostamassa maaettoja. Näin poispäin. Tänään on harmi, kun pitäisi olla aina tuo kamera mukana, menipä mihin tahansa. Niin tänään kävin Kiuruvielä Kiuruvielä oli ajamassa saatana, niin siellä kun sitten käännyttäisin sen Kiuruveen tielle, niin siinä ajoi sitten minun auto eilen ja kääntyi ja minä käännyin perässä, niin sitten se teki perkele kuule semmosen tempun, että en oo kuule nähnyt ennen, niin se veti liinat kiinni. Just kun se oli kiääntynyt ja niin suoraan alakka, niin liinat veti kiinni minun eesi ja teki U-kiäännöksen. Vittu tää minä noiju. Minun olisi tehnyt niin mielen lähteä sen ukon perään ja sanoa, että mitä helvettiä sinä runkkari meni tekee. Siinä jos ei valappana olisi ollut niinku, niin sitä olisi ajanut sen perissiin sen takkylykki. Se teki sen semmosessa paikassa, just teki sillä, että sitä ei olisi tuommoista ootto. Tää U-kiännöksen vettä vittu just niinku kiännöksen jälkeen. Niin kyllä sitä liikenteessä saa olla koko ajan silmät aaki vittu. On siellä semmosia vitu maanteiden ritaareita kyllä, että ei sitä voi uskoa. Se on tiistaa ilta vielä ja nyt lähdetään käymään. Minä lähden käymään tuolla Keijon luona Nerkolla. Elikkä Keijo on se E6363EE. Sieltä YouTubesta löytyy ja minä voin laittaa sen Keijon kanavan linkinkin. Linkin sinne, niin voitte käydä kahtamassa. Keijossa on kyllä semmonen seppä, että niitä ei kuule monia löydy. Sehän tuossa vasta on videolla tehnyt, niin itse teki nuo puut sit, kengät. Ei niitä moni kyllä kenkiä perkele itse tuosta vaan tie. 50 sentin kolikosta tekee sormuksia ja se tekee vaikka mitä ja muualla on taaluja. Ja Keijo on taitava käsistä. Keijo on kanssa tosiaan minun ensimmäisiä tilloja. Keijohan mainosti minua silloin, niin muistetaan nyt Keijo ja laitetaan Keijostakin vähän mainostusta. Ja Kalervo 80 on kanssa semmonen, joka mainosti minua silloin ihan alkuaikona. Useammanni kerran Kalervolle vaan terveisiä Siilinjärvelle. Laitetaan Kalervonkin kanavan linkki sinne. Kalervo on sitten tuossa YouTubeen Masterchef, että se tekee ruokahommia paljon. Ja perkele emännälle en muistanut sanoa, että mihinkä minä lähdin. Minä olen vähän semmonen, että kun minä aina muista sanoa, niin akka aina ihmettelyt, että missä minä olen. Sitten kun minun ei saa puhelimellakaan yhteyttä. Mulla on tällä hetkellä henkilökohtainen numero, niin mulla on siinä puhelinta, että kortti on jossa ja fanipuhelin on voi. Ei pottu koiraa kiinni sua. En minä niin paha ole kuin isä, että äiti kertoi, että isä oli joskus hävinnyt johon, niin ja ei ollut viikkoon kulunut mitään. Hätää tuli jo, että pitikö tässä ruveta poliisille ilmoittelemaan, niin isä on viikon piästä soittanut Tanskasta. Tanskasta on perkele soittanut isä sitten viikon piästä ja hirveässä kännissä. Minä olen tiellä. Mutta taittaa se jotain niin kuin verissä silti pienesti olla niin kuin isälläkin, että lähtön heti, että missä mies on. Että minkälaiset kengät se Keijo on? Minkälaiset kengät se Keijo on värkän? Käit on mustat niinku remonttimiehellä täytyykin. Näillä käsillä on räplätty moottoreita ja pilluja. On pikkusen vielä kesken, mutta kyllä tästä nyt alkaa erottua, että puutsi se ehkä on. Joo, kyllä siitä erottaa. Kyllähän tästä erottaa, että puutsihan se on. Ja tämä oot kokonaan ite värkä. Kyllä. Leestitkin piti tehdä, kun mitäkään ei löydy. Niin leestit on. Elikkä sieltä pystyy Keijon kanavalta niin
Keijon kanavalta sitten käydä kaahtamassa, että miten tehdään kengät. Ei siellä, suillehän, etkö sä millekin alusta pitäähän sä oot kuvannut? Joo, nämä. Kyllä, sillä pitäisi olla niitä pätkiä. Niin alusta pitäen kuvattu, että miten tämmöiset tee. Ne jää useammalta kyllä tekemättä ne äkkiseltä, jos sanotaan. No, saattaa olla monesti sitä, että niin aika moni ei kehtoo kokkeilla. Niin. Kyllä ne tulisi tehtyä, kun rupesi kokkeilemaan, mutta ei kaikki kehtoo. Ja vaikka kehtoisi, niin ei se kaikilta silti onnistu, että kyllä sinä jonkunlaisia kädentaatia sille tarvitsee. Kyllähän sinä vähän vientämistä on. Omaa hommansa. On. Sitten ostijat, mutta... Paljonko tullut hinta, kun tämmöiset tekee? Ihan tarkkoa hintoa ja materiaaleista vielä olen saanut selville, kun kaikkia en ole vielä tuota... Tämä suurin piiri. Mutta tuota, kyllä minä veikkoon, että pohjanahkoneen päivinen, niin materiaaleihin menee varmasti jonkun sataisen luokkoa ehkä. Joo. Ja sitten työtä ihan hirveästi. Niin. Kyllähän ne puut sitten varmaan, kun ne toista sattuu, että maksaa uutena. Maksaahan ne hyvin, niin ja sitten jos tuota tietää käsintekijällä, niin se on 500-2000 suurin piirtein siihen hintaan. Joo. No niin, pottuhan se tiellä on ja nyt on perkele, torstaa on nyt. Torstaa päivä ja tässähän mennään vittu päivissäkin sekaas. On tässä tullut useampana päivänä kuvailtua sitä sun tätä, mutta ei ole tullut videota nyt tehtyä. Pitää katsoa tänään, saako mitään linjalle ja... Mutta tässä katsotaan paketti on tullut haukiputta tänne köy. Sieltä löytyy ensimmäisenä Tunderi Extra Strong Melonia. Nuusko. Sehän mennään käyttöön. Laitetaan sitä. Siitä Tunderi Hool. Tätä en ole maistanutkaan ikinä tätä melonaa. Ei paha. Heti tuntuu ja pikku kirvelyjä. Siinä on tuommoinen hedelmäinen maku. Onko tuo sitten melonin maku, mutta hedelmäinen ainakin hyvä makuuna. Eiköhän anneta sille 5/5. 5/5! Ja mitäs sitten? Mitäs vittua nyt? Mitä helvettiä? Preko hiusten leikkuu kone. Markkinoiden paras hintalaatusuhde. Voi vittu. Minähän sanoin, että mulla ei kannata näitä vitun Prekon vehkeitä laittaa. Markkinoiden paras hintalaatusuhde. Vittu Preko. Vittu Preko, saatana. Vittu Preko. Markkinoinnin paras vehe. Joo, antees vaan tuosta, mutta elikkee mulle lähettäkö noita vitun Prekon vehkeitä. Sillä on kirjekuor. Prekon vehkeitä elikkee vittu potulle lähettä. Saa näyttää videon. Tuommoinen kirje. Minä on sulle vähän... Siinä on sulle vähän nuuskaa, niin... Emänän nuori pillu ei enää niin kuseille maistu. Turha paskejauha meni siksi ja siirrytään tähän laatukamaan. Päätettiin... antaa tällainen hiustenleikkuukone, että ei tarvii käydä porukalla kirveellä leikkuuttamassa hiuksia. Ciao. PS, olisiko tarrat mitään? Joo, laitetaan tarroja tulemaan ja... Anteeksi vaan nyt pojille, että Preikolle kävi näin, että... Ja kyllä minä mieluummin kuitenkin käyn tuolla kiuruvella parturissa, että
Minä en kyllä preikon vehkeitä. Minun tukkaan ei preikon vehkeitä tungeta, saatana.